No niin, moro! Tänään savustellaan Atrian lihakaupasta tilatut naudan ripsit. Ja koska sitten savusti laitetaan tulille, niin laitetaanpa sieltä myös tämmönen snelkkukelkun possuripsit kanssa. Ja näin yksinkertainen tilanne, eli nää nyt on ollut huoneen lämmössä hyvän tovin. Sinne laitetaan Pitmaster X:n tämmönen kuivamausteseos, eli rubi pintaan, osoite, tai ei osoite, vaan resepti tuohon yläkulmaan. Ja se laitetaan kaikki ainekset purkkiin, sekoitellaan ja kohta ripotellaan tähän päälle. Sen jälkeen ideana, että parisen tuntia savustimessa kääritään folioon. Samalla kun käärii folioon, niin pikkusen BBQ-soossia sinne folion väliin ja sitten annetaan pari tuntia olla folion kanssa. Ei siinä mitään hommia. Grillailut jatkuu ja keli on kohdillaan, mutta jos autokatoksen nurkalla kun vetelee, niin eipäs kastukaan tämä grilli. Täällä vaan tupruttelee ja noin satkussa pyörii lämpöt. No niin, nyt on 1,5 tuntia savusteltu ja nyt nämä viimeiset savustuspalakki tuntuu, että ovat savunsa antaneet, eli tehdäänpä niin, että kääritään setti folioon. No niin, nyt on 4 tuntia kokonaisuudessaan täällä setti ollut, niin katsotaanpas nää nyt, että sisälle kurkataan miltä näyttää. Kelit paranee ja hyvä rillata siellä. Nyt ootellaan kivasti, että saadaan mureata. Nyt on lisäaikaa ollut tää ripsi tuolla uunissa tai oikeastaan grillissä, ja nyt kun katsotaan, vähän heilutellaan tätä leikkuualusta, niin tää koko hytkyy ja hyllyy tää meidän ripsiä. Huomataan kyllä, että on kyllä niin mureata, että nää ihan irtoaa itsestään nää meidän luut täältä, eli toisin sanottuna tuosta saadaan lähteä leikkaamaan sit oikein mureeta ja ihanaa lihaa sitten huomenna. Että tää on kyllä nyt ihan super duper kypsää, että
oppitunti numero 1. Aina nyt kannattaa se lihamittari sinne laittaa, että tulee oikea kypsyysaste. Eli tästä oikea ylikypsää mä halusinkin. Eli aivan mahtavaa. Lähdetäänpä maistamaan tuosta. Lähdetään maistamaan. Elikkä oikein hyvä. Ja savuisa. Peukku pystyyn. Suosittelen kaikille grillaajille. Maltti on valttia.